Antti Lehtinen on monipuolinen sanataituri. Hän on julkaissut esseevalikoimia, näytelmiä, filosofisia tutkielmia, runokokoelmia, romaaneja ja aforismikokoelmia. Lisäksi hän on suomentanut kirjallisuutta ruotsista, tanskasta ja englannista. Torsti Lehtinen on siis monipuolinen sanankäyttäjä. Hänen tiiviiden lauseidensa takaa näkyy eletty elämä, jossa ajatuksia ei ole hukattu, vaan ne on kirjoitettu merkityksellisiksi. Lehtisen aforistiikasta huokuu ajattelun syvyys, joka leikittelee kielellä ja myös siten avaa lukijalle erilaisia näkökulmia. Hän on selkeäsanainen, mutta antaa lukijalleen haastavaa ajattelemisen aihetta varmoin ottein, monipuolisista aihevalikoimista lähtien. Tervetuloa haastatteluun, Torsti Lehtinen. Kiitos. Me olemme nyt täällä Kallion kirjastossa. Kertoisitko jotain siitä, mitä tämä kirjasto merkitsee sinulle? Tämä kirjasto on suorastaan pelastanut minun elämäni. Tämä ei ole yhtään liioiteltua, vaikka ehkä siltä oudokseltaan kuulostaa. Asuin tuolla kaikkein mustimmassa slummissa, jossa oli sinänsä värikäs ja monenkirjava elinympäristö, mutta se oli jossain määrin yksipuolinen siinä mielessä kuitenkin, että taistelu oli joka päiväistä leivästä ja meitäkin asui 16 neliön hellahuoneessa perhe, joka siis aika vähän salli tilaa esimerkiksi rauhassa ajattelulle. Mä tulin Kallion kirjastoon ajattelemaan ja lainaamaan kirjoja. Mä oon ollut tämän kirjaston kanta-asiakas niin kauan kuin muistan. Ihan lukutaidon alkumetreiltä lähtien. Muistan kerran, olin lainannut aamulla, kun kirjasto aukesi, olin lainannut 4 Pekka Töpöhäntä kirjaa. Ja tulin vähän ennen sulkemisaikaa palauttamaan ja hakemaan uusia kirjoja. Kirjastonhoitaja alkoi vähän motkottaa mulle, että tarkoitus olisi, että täällä jo mietitään, aiotaanko ne kirjat myös lukea. Hän ei ollut uskoa, että mä olin lukenut ne. Hyvä, ettei ruvennut sentään kuulustelemaan niiden Pekka Töpöhäntöjen juonia. Mutta hän sitten uskoi, kun mä vakuuttavasti sanoin, että mä oon jo lukenut ne ja mä haluan lisää kirjoja. Niinpä sitten sain niitä. Ja sen jälkeen sitten hyvä, ettei asfalttiin tallautunut polkua, kun mä kotoa. Aina kun mä törmäsin johonkin uuteen käsitteeseen, jota en ymmärtänyt, niin Kallion kirjastosta löytyi kyllä vastaukset niihin kysymyksiin, jotka olisivat muuten jääneet minua askarruttamaan yöunia häiritsevällä tavalla. Ihana. Joo, mites tänä päivänä? Nyt. Mä näen työhuoneeni ikkunasta Kallion kirjaston. Olen nimenomaan sitä varten valinnut työhuoneeni. Se oli keskeisiä syitä työhuoneeni valintaan, että näen Kallion kirjaston. Ja toinen yhtä olennainen syy oli ja on se, että näen myöskin Karhupuiston. Karhupuiston minun työhuoneeni puoleisessa nurkkauksessa, jossa nykyään kasvaa aika rehevää vihreätä kasvustoa. Siinä oli silloin isojen luonnonkivien, pyöreiden luonnonkivien ympäröimä hiekkakasa, jonne mä rakensin niin isoja hiekkalinnoja, että suunnilleen mahduin itse niihin asumaan. Ja nämä kaksi, toisella silmällä näen Karhupuiston ja toisella Kallion kirjaston, tulee todella kodikas ja juureva olo. Molemmat on rakentaneet sinun elämään sieltä lapsuudesta asti omilla tavoilla. Kyllä. No mitenkäs aforistiikka tuli sitten elämääsi? No mä olen asunut 6 eri maassa ja suunnilleen 40 paikkakunnalla ja sitten jossain vaiheessa sain maalaisromanttisen herätyksen. Halusin lähteä kokeilemaan, minkälaista on elää jokseenkin luontaistalouden kaltaisissa oloissa ja vuokrasimme vanhan kappalaisen puustellin Ruoveden väärin majan kylästä kaiken sivilisaation tuolta puolen. Siihen meidän pihapiiriin ei ihmisen tekemää valoa näkynyt. Meidän tämä vanha puusteli sijaitsi siinä ylhäisessä yksinäisyydessään. Kalastettiin ruokakalat ja kerättiin sienet ja marjat metsistä ja polttopuut hakattiin itse. Elettiin todella
niin lähellä luonnon armoilla kuin nyt voi. Olihan meillä sähkövalot kuitenkin ja vesikin tuli hanasta, tosin vain kylmä vesi. Mutta joka tapauksessa halusin lähteä kokeilemaan sellaisen elämänmuodon. Kauhukseni huomasin, että vaikka tämä on muuten hyvää tekevä kokemus, niin mä en voi kirjoittaa tästä mitään. Koska mä olin silloin kirjoittanut proosaa, kolmiosaisen romaanisarjan, noin 700-sivuisen trilogian. Sitten vielä kävi niin, että kun mä tuskailin siinä ja huomasin, että tästä ympäristöstä mulla ei ole mitään sanottavaa prosaistina, niin sitten sain lukea vielä trilogiastani kritiikin, jossa muuten kehua retostettiin, että punastuin melkein kuin luin, mutta kritiikki päättyi tämmöiseen lauseeseen. Sääli, että Lehtinen niin malttamattomasti haaskaa elämän kokemustaan. Päätalo olisi kirjoittanut samasta elämän kokemuksesta 30 paksua romaania, mutta Lehtinen survoo kaiken 700-sivuiseen trilogiaan. Niin tästä sydämystyneenä mä päätin, että hyvä on. Nyt ei sitten mitään lihavaa proosaa enää kirjoiteta, vaan nyt kirjoitetaan jotakin hyvin tiivistä. Ja silloin tämän kiukun puuskassa syntyi ensimmäinen aforismini. Menin itseeni, oli ahdasta, tulin pois. Tämä oli ensimmäinen aforismi, jonka kirjoitin. Ja sitten mä huomasin, että mulla on kuitenkin pöytälaatikossa jo kaiken näköisiä aforismeja, joita mä en ollenkaan ajatellutkaan julkaista, mutta sitten havahduin siihen mahdollisuuteen, että ehkäpä näistä syntyi jonkinlainen kokoelma. Sieltä löytyi muun muassa tällainen mietelmä. Kaatuisin mielelläni taistelussa oikean asian puolesta, kun vain keksisin oikean asian. Ja tästä se lähti purkautumaan kokonaiseksi kokoelmaksi, joka sitten julkaistiin nimellä Hyppynarun varjo. Siinä oli runoutta ja aforistiikkaa sekaisin. Sitten tuli Nuoralla tanssia ja pari muuta. Ja kaiken kaikkiaan nyt on 3 sellaista kokoelmaa, jotka on jokseenkin vain aforismikokoelmia. Sitten on kokoelmia, joissa on mietirunoutta ja aforistiikkaa. Ne ovat niin lähellä toisiaan, että rajanveto on hyvin hankalaa, eikä se ole millään tavalla tarpeellistakaan. Mä rakastan kävelyä. Mä kävelen mielelläni merenrannoilla. Ja se voi olla vähän outoakin, mutta mä rakastan sateisia öisiä katuja, kun katuvalot heijastuu mustasta asfaltista. Ja mä oon sateen kestävä. Mä en ihan pienestä tihkusateesta säikähde. En pidä edes sateenvarjoa mukana, niin vaan kävelen ja nautin sateesta ja valojen heijastuksesta mustasta asfaltista. Niin näissä ympäristöissä jollain tavalla on jotain niin ajattelua ravitsevaa, että kun mä tulen kotiin, kirjailija Lehtinen kirjoittaa aforismit kävellen, sitten sihteeri Lehtinen menee työhuoneelleen ja kirjoittaa muistiin, mitä kirjailija Lehtinen on kävellessään tuottanut. Ja sitten on yksi tietysti aivan korvaamaton. Mä pidän tällaista lukupäiväkirjaa. Kun mä luen hyvää kirjaa, niin mä teen pieniä muistiinpanoja, keskustelen kirjan kanssa jo lukiessani ja sitten niistä huomautuksista, laitahuomautuksista, joita ei voi nykyään, kun enimmäkseen kirjaston kirjojen varassa elän, niin niitä ei voi tietenkään siihen kirjaan tehdä, mutta voi pitää pientä ranskalaista viivastoa. Taikka sitten heittää noita muoviläpysköitä sinne kohtaan. Ja niin mä nykyään teenkin. Mulla on aina ne muoviläpysköt mukana, missä tahansa liikunkaan, ja kun on joku enemmän ajattelua kaipaava kohta kirjassa, niin mä merkitsen sillä muovilipukkeella ja sitten puran ne työhuoneella ne kaikessa rauhassa paperi tai suoraan tietokoneen tiedostoksi. Mä tässä olen ihmetellyt sitä, miten esimerkiksi metsä ja meren rannat on niin olennaisia monelle muulle olleet. Irja Kilpeläinen, sairaalateologi, haastatteli jotenkin, tai useita, vissiin niitä oli satakunta tai parikin sataa potilasta, jotka olivat melko nopeasti odottavan kuoleman edessä. Ja hän apulaisineen haastatteli näitä ja kyseli, että mitä vielä toivoisit, jos saisit mitä tahansa toivoa ja se toteutuisi. Niin siellä oli kaikki toivomukset oli tämmöisiä, että saisi vielä kerran kävellä merenrannassa ja kuulla lokkien huudon.
totta, että saisi vielä kerran kävellä mäntymetsässä ja tuntea mäntyjen tuoksun. Taikka joku tällainen sitten, joka kosketti silloista kiireistä nuorta kirjailijaa, yksi toivoi, että saisi vielä kerran tulla töistä kotiin, että lapset juoksee ovelle vastaan. Et mitä kovemman paikan edessä on, sitä pienemmät asiat osoittautuvat tärkeiksi. Kukaan ei puhunut osakkeista eikä optioista mitään, eikä uusista yhteiskunnallisista paremmista asemista, vaan männyistä ja merenrannoista. Miten kokoat aforismikokoelman? Onko sinulla joku tapa, kuinka toimit? Silloin kun mä kirjoitan näitä aforismeja, niin mä en vaivaa sillä ajatuksella päätäni, en ollenkaan. Tilanne on vähän samanlainen kuin kuvataiteilijalla tai valokuvaajalla. Hän haluaa ottaa mahdollisimman hyviä valokuvia tai tehdä mahdollisimman hyviä taideteoksia, joko veistää tai maalata tai piirtää ne. Ja sitten kun hän on riittävän monta hänen itsekritiikkiinsä läpäisevää taideteosta tai valokuvaa, niin sitten alkaa toinen työmaa miettiä, mihin järjestykseen ne näyttelyssä ripustaisi. Ja aforismikokoelman rakenteellinen sommittelu on samanlaista. Tärkeintä on silloin, kun tekee sitä kokoelmaa, että tekee vain sen yhden ajatuksellisen kuvan kerrallaan, mahdollisimman valmiiksi. Sitten kun riittävän hyviä julkaisukelpoisia on kylliksi, niin on aivan ihastuttava vaihtoehtojen avaruus edessä, kun rupeaa niistä sommittelemaan kokoelmaa. Mutta se on ihan toinen työ. Niin, kyllä. Mm. Joo, eli ensin se luova työ ja sitten se sommittelutyö. Mm, joka on toisella lailla luova. Kyllä. Syntyy kokonaisuus. Siinä olen yrittänyt jopa jonkin verran antautua sattuman armoille. Kollegallani Risto Ahdila on loistava runokatkelma. Hän sanoi näin: älä koskaan sano naista kauniiksi, koska niin sanoessasi tulet väittäneeksi, että muka muunkinlaisia on. Niin kun mä sommittelen omaa aforismikokoelmaa, niin mä yritän välttää sitä, että mä valitsisin sieltä jotenkin niin kuin sen kauneimman kärkipään, jolloin mä tulisin väittäneeksi, että ne muut eivät ole yhtä kauniita. Mä haluan siinä mielessä antautua mieluummin sattuman armoille. Että mä en siis kun LP-levy tehdään, joku bändi kun tekee levyn, niin nehän tekee sen ovelasti. Ensimmäinen biisi on todella hyvä ja viimeinen on hyvä, siinä välissä voi olla mitä tahansa silppua. Mutta mä en tee näin, vaan mä mieluummin antaudun sattuman armoille. Olet kirjoittanut ja julkaissut laajasti eri lajityyppejä edustavia tekstejä. Miten arvioisit aforistiikkaa tässä upeassa lajikirjassa? Ovatko aforismit vaikeita kirjoitettavia vai kuinka ajattelet? Ne on eri tavalla vaikeita ja eri tavalla helppoja. Proosassa on se tietenkin, että kun niitä sivuja joutuu tuottamaan aika monta, niin siinä on oma vaikeutensa. Ja moni yrittää sitten päästä helpolla, paeta sitä pitkän proosan tuottamisen kauhua heittäytymällä runoilijaksi tai aforistikoksi. Se on harharetki. Ei se käy niin, että pääsisi mukaan helpommalla, kun kirjoittaa aforismia tai runoja. Vaikeudet ovat toisenlaisia. Ja näytelmä on vielä sitten oma lajinsa. Sillä näytelmässä joutuu ajattelemaan sanaa kohti jo melko paljon verrattuna laajaan prooseteokseen. Ja aforismissa joutuu sitten sanaa kohti vasta ajattelemaankin paljon. Joo. Ajattelun ja kirjoitettujen kirjainten määrän suhde on kaikessa erilainen, mutta mikään ei ole helppoa ja mikään ei ole tympeällä tavalla vaikeata. Entäpä aforistiikan lukeminen? Onko se vaikeaa? On toisia aforismeja, jotka aukeavat ikään kuin sillä lailla vaistonvaraisesti, että sen omaksuu välittömästi. Sitten voi olla terveellistä kyllä pysähtyä sen jälkeen miettimään, että oliko tämä mun ensimmäinen automaattinen tulkinta niin välttämättä tyhjentävä ja edes ainoa mahdollinen. Mutta sitten on aforismeja, jotka heti alun perin tuottavat aika lailla työtä.
Ja mä pidän kyllä molemmista. On toisaalta, se on vähän niin kuin sinfonian ja veksisalmen musiikin välinen ero. Molemmista voi nauttia, mutta lajityypin tuottama nautinto voi olla yhtä intensiivinen, mutta kuitenkin vähän erilainen. Kyllä, kyllä, joo. Ja se on hurmaava tunne, kun tänään on lukenut aforismin ja huomenna on, että just. Joo, niihin voi kyllä aina palata. Siis aforismikokoelmia, joita mulla on, siis monien muiden kirjoittajien tekemiä, saattaa olla satakuntakin, ja runokokoelmia hyvin paljon hyllyssäni, niin niistä mä en luovu. Proosa liikkuu helpommin, koska ei kovinkaan moneen romaaniin sen kerran luettua välttämättä halua enää palata. Se on antanut antamisen, mikä sille on annettavaa. Mutta aforistiikka ja runous, niin ne yhä uudelleen ja uudelleen syttyvät. Kyllä. Ne näkee ikään kuin uusin silmin. Niin kuin alussa sanoit, että ne on ajattomia, että niihin juuri, voi palata. Juuri näin. Ja omassa ikäkausissa se antaa myös eri tavalla. Sama aforismi voi muuttua. Tämä on aivan olennainen seikka. Mua on kaduttanut se, että aikanaan kun mä kirjoitin trilogiani kolme osaa, niin luin liian vähän runoutta siihen aikaan. Runous on proosan kirjoittaja kuntokoulua. Pitäisi ehdottomasti, siis runoilija tulee jollakin lailla paremmin toimeen ilman proosaa kuin prosaisti ilman runoutta, koska runoilijalla proosa on vain osa tätä ilmiöiden moninaisuutta, josta hän aiheensa ammentaa. Se on yksi kaistalle tästä runoilijaa tai aforistikkoa ympäröivästä elämästä, mutta aforistiikan avulla prosaisti ja runouden avulla prosaisti saa kielensä trimmatuksi huomattavasti parempaan sointiin kuin ilman sitä. Mitä ajattelet? Ymmärretäänkö aforistiikan arvoa tänä päivänä? Ainakin teidän yhdistyksen toiminnan piiriin antautuvat ihmiset niin taatusti säilyttävät rakkautensa aforismiin. Mutta kyllä mä oon huomannut, että siis mua pysäytetään aika paljon ja kommentoidaan tuossa kokoelmassa esiintyviä lauseita. Ja sitten se ihan julkinen kritiikki, mitä siitä on tullut, se on valittu viikon kirjaksi ja siellä sun täällä. Ja sitä on kohdeltu todella hyvin ja lempeästi, että aforismilla on yhä ystävänsä. Millainen on mielestäsi hyvä aforismi? Mitä se sisältää tai voiko aforismia määritellä? Mähän olin mukana valitsemassa näitä Itämeren suojeluun tähtäviä aforismeja, joka oli aivan loistava hanke. Siitäkin kiitos teidän yhdistykselle. Tai meidän, minä en ole jäsen kyllä. myöskin. Kyllä. Mutta sen verran kuitenkin, kun en ole johtokunnassa, niin ilkeän kehuottu. Joka tapauksessa, kun valitsin niitä, niin siinä täytyy tietysti ensimmäiseksi ottaa huomioon se, että se aforismi on uskollinen teemalle. Eli se puhuu Itämerestä ja sen merten suojelusta, ei missään kovin ahtaassa ja kapeassa mielessä, mutta kuitenkin, että se on teemalle uskollinen. Sitten seuraava vaihe sitten oli se, että piti miettiä, onko se riittävän naseva, että siinä ei jaaritella niitä näitä, vaan kairaudutaan sen lauseen avulla teeman syvyyksiin, niin että siinä on yhtä ainoata turhaa tavua. Tämä kielen kuridolaisuus on aivan olennainen seikka. Ja sitten on se jonkinnäköinen aavistus siitä, että tämä on tehty rakkaudella, mitä on tehty. Jos siinä se voi olla, että itse asiassa prosessi on ollut kovinkin hikinen, mutta lopulta se lopputulos, niin sen täytyy olla sen tuntunen, että se on syntynyt rakkaudesta vaivattomasti. Onko sinulla suosikki aforistikkoa? On montakin. Suomalaisista on tietysti Samuli Paronen, eikä pelkästään sen takia, että olen saanut hänen nimikkopalkintonsa, vaan hän on vaan kerta kaikkiaan loistava. Mirkka Rekola, jonka koko tuotanto, runollinenkin tuotanto, on kovin aforistista.
Erno Paasilinnalla on mainioita aforismeja ja monella muulla. Jos luettelisi kaikki suomalaisetkin arvokkaat aforistikot, lista olisi aika pitkä. Mutta sitten ulkomaisista mulle erittäin läheinen on 1700-luvun lopun Georg Christoph Lichtenberg. Siis hän on ihan uskomaton. Hän oli sähköopin tuntija ja hyvin syvästi koulutettu tiedemies, mutta hänen tieteelliset toivoluksensa ovat jo ajat sitten käyneet vanhoiksi, mutta hänen aforisminsa ei. Esimerkiksi tämä, että kun apina katsoo peiliin eikä sieltä katso takaisin apostoli, niin vika ei välttämättä ole peilissä. Aforismi voisi olla tämmöinen peili, että kun apina katsoo siihen ja sieltä ei katso takaisin apostoli, niin vika ei välttämättä ole peilissä, eli aforismissa. Joo. Minä haluaisin nostaa tässä yhteydessä esiin uusimman mietekokoelmasi, Matissen kappeli, joka on julkaistu tänä vuonna, eli 2020. Haluan lukea kirjastasi aforismin, joka on osiossa kysymyksiä. Eikö hedelmä riittänyt? Pitääkö välttämättä syödä koko puu? Tämä aforismi tuo minulle mieleen häntäänsä syövän käärmeen. Ajatuksen siitä, kun mikään ei riitä. Ahneus vie kaiken. Tai kuvasarjan, jossa ensin on hedelmällinen puu, joka sitten kuva kuvalta kuihtuu niin, että loppujen lopuksi ei ole jäljellä mitään. Tämä kuvasarja taas nostaa omanlaisia ajatuksiaan. Tällä tavoin minä kuvittelen aforismeja. Voiko sinun mielestäsi aforismien sisällöstä keskustella, vai onko niiden avaaminen henkilökohtainen asia niin kirjoittajalle kuin lukijalle? Tietysti juuri sen takia, että ne on niin henkilökohtaisia, siis niistä voikin keskustella, koska meistä jokainen päätyy oman henkilöhistoriansa johdattelemana erilaiseen tulkintaan samasta aforismista. Esimerkiksi juuri tämä käärme, käärme paratiisin syntiin lankeemuksen henkilönä on hyvin mielenkiintoinen. Mark Twain hän aikanaan päätyi siihen tulokseen, että kaikki olisi hyvin, kun olisi ymmärretty jättää se hedelmä rauhaan ja syöty se käärme. Siitä samasta syntiin lankeemuksen kuvasta voi kehitellä ihan mitä tahansa. Ja olen esimerkiksi kehittänyt siitä yhden julkaisemaan aforismin, jossa mä ihmettelen sitä, miksi kaikissa maailman taidemuseoissa on, siis niitä on varmaan satoja näitä syntiinlankeemuksen kuvia, missä kaikissa on Aatamilla napa. Mitäs oli Aatamin navan toisessa päässä? Kourallinen maan tomua vai apina? Kun hänellä ei tiettävästi ensimmäisenä ihmisenä ei ollut ainakaan ihmisen kaltaista äitiä. Että kehittyykö Aadam apinasta, onko nappanuora toisessa päässä apina vai kehittyykö hän maan tomusta, kuten luomiskertomus sanoo. Mitä ajattelet? Voiko kirjoittamalla muuttaa maailmaa? Se on meidän keskeisiä toivoja, että niin voi. Jos ajatellaan esimerkiksi jotain, otetaan nyt vaikka tuossa aluksi vanha ja uusi testamentti. Jos niitä ei olisi kukaan kirjoittanut, niin varmasti maailma olisi aivan erilainen. Tuossa naapurissa ei seisoisi Kallion kirkkoa. Ehkä tällä mäellä ei seisoisi myöskään Kallion kirjastoa. Kirkon ja uskon puhdistukseksi nimitetyn reformaation vanavedessähän kansankielinen kielen harjoittaminen sai hyvin vahvan aseman protestanttisessa maailmassa. Ja ylipäänsäkin, ennen kuin oli lukutaidoton kansa, niin he saivat oppinsa kuvien kautta. Oli tämä Biblia Pauperon köyhien raamattu, joka oli kuvasarjoina maalattu kirkon seinille. Mutta sitten reformaation jälkeen, kun kansankielellä alkoi ilmestyä uskonnollista kirjallisuutta ja raamatun käännökset ja kaikki, niin kyllähän se nyt on, sana on muuttanut tätä maailmaa erittäin väkevällä tavalla. Plus sitten kaikki
hyvä kaunokirjallisuus, tietokirjallisuus ylipäänsä. Ja mähän olen täysin riippuvainen siitä, mitä Kallion kirjasto on mulle sanojen kautta antanut. Onko sinulla tulevaisuuden suunnitelmia, jotka liittyvät aforismeihin? Pöytälaatikossa on joitakin, jotka kenties sitten aikanaan löytävät paikkansa kansien välistä. Toisaalta mä oon vähän varovainen tässä. Mä olen kirjoittanut tästäkin jonkinnäköisen aforismin raakileen, että on vähän surullista, jos pöytälaatikkokirjailijasta tulee silakkalaatikkokirjailija. Eli toisin sanoen rakkaudesta sanoihin kirjoittavasta amatööristä. Amatööriä tarkoittaa sitä, joka rakastaa. Amore. Ja sanoin rakkaudesta syntyvästä aforistikasta tulee silakkalaatikkokirjallisuutta, eli sitä aletaan tehdä ikään kuin leipätyönä, niin siinä on vaaransakin. Mitä terveisiä haluaisit lähettää aforismeja kirjoittaville ihmisille? Ihminen, joka ei ajattele, on ikään kuin ihmisen tyhjä kuori. Ja ajattelun jaloimpia ja intensiivisimpiä muotoja on aforismi. Millaisen aforismin haluaisit jättää tänne Kallion kirjaston seiniin kiertämään? Mieleni tulvi erilaisia vaihtoehtoja. En ilkeä ammatillista tuskan huutoa tarjota, joka kuuluisi näin, koirat ja kirjailijat hikoilevat kielen kautta, vaan jonkin valoisamman vaihtoehdon. Sanat eivät riitä kertomaan, mutta muutakaan vaihtoehtoa meillä ei ole. Lämmin kiitos, Torsti Lehtinen. Kiitos itsellesi.